Starkki ei ehdi pysäyttämään. Flinkin kova taklaus tulee vähän selkään. Löfman loukkaantuu. Tuomaristo ei nosta kättään pystyyn. Nyt on mielenkiintoinen mutta kohta keskustellaan tietysti. Ihan tuomarit varmasti kokoontuvat. Ihan pommi oli painava. Äkkiseltään mä sanon, että siinä ei sinällään mitään. Vauhti oli kova. Vauhti oli ulosajo, kova. Ulosajo tulee, okei, joo. Vauhti oli kova. Ja tuleehan se selästä. Tulee se selä. Se niin kuin Flinkillä löi tunne yli tässä tilanteessa, että minkä takia kaikki mahdollisuudet voittaa pisteen kaadalta vauhtia, hyppy Nousiko perään. luistimetkin vielä? Kyllä, mun mielestä nousi. No niin, se on sitten selvä peliryntäys. Jos sen sais vielä kerran, niin pystytään niin kuin sanoa paremmin toi, mutta kova oli vauhti. Tässä näin, kato nyt. Mun mielestä nousee. Oli molemmat jalat oli niin, ilmassa mun mielestä tuossa. tästä kulmasta näytti. Ja se on sitten sen merkki, että Ja Anssi Löfman aivotärähdyksen oireen. Ei ois Flinkin tarvinnut tehdä Nyt se vei niinku ehkä omalta joukkueelta sen mahdollisuuden voittaa tää peli.